Mira Sihvonen, 16-vuotias Vantaalta. Opiskelen merkonomis kansainvälisellä linjalla kauppaoppilaitoksessa Merkuriassa. Mä harrastan motocrossia. Mä oon harrastanut sitä 3-vuotiaasta asti ja siihen mä näen nykyään tosi paljon aikaa useiden treenien takia. Kauppaoppilaitos sen takia, koska mua ei niinku oikeastaan vaan mikään muu ala tai lukio kiinnostanut. Et kaikki mun hakukohteet yhteishaussa oli kauppiksia. Päätöshän tuli multa ihan niinku itseltäni, mutta kyllähän mä sain niinku paljon apua ja ohjausta opolta. Tärkeintä tuossa niinku opintojen etenemisessä on ollut se, että kuinka joustavina on pystynyt olemaan täällä koulussa. Et muutenhan mulla olisi jäänyt toi niinku ykkösvuosi kesken ja olisi joutunut aloittaa se alusta. Sitä joustavuutta tarvii just siihen, että kun mä reissaan niin paljon, on melkein niinku koko ajan poissa. Sitten kun tulee aina reissus takaisin, niin pystyy palaa siihen, mitä itse teki. Aika vähän tulee suoritettu kouluun niinku etänä matkalla, että niin paljon on kaikkea muuta treenaamista ja siihen liittyvää, mutta silloin kun on niinku aikaa, niin kyllä mä jotain yritän harjoitella. En oikein vaihtaisi tuossa joustavuudessa mitään, että se on niinku lähestulkoon täydellistä. Mikä mua kannustaa eteenpäin koulussa, niin on vaan että kunhan saa vaan jotkut paperit tuosta alle ja sit rupeaa ajaa vaan motocrossia, toivottavasti ammatikseen. Näitä pystyy niinku mun harrastusta ja näitä oppeja yhdistää ehkä siinä, että kura ohi, niin perustaa vaikka jonkun kaupan, mikä myy niinku kaikkea lajiin liittyvää. No siis jos mä en pystyisi ajaa motocrossia, niin siis mä en vaan tiedä mitä mä tekisin. Motocross merkitsee mulle melkein koko elämää.